No niin, arvon yleisö, aivan hetken kuluttua siis startataan ja näin ensimmäinen lähti ja siihen lähti paikalle. Ensimmäisenä tänään starttaa siis Henri Niemi, Laihianurheen maapallon kakkosohjaajana Joni Nikko Laihianurheilta. Ja seuraavana kakkosnumerolla tänään starttaa Juha Ryttönen, Suorajoen urheiluautoilijat. Kakkospuljettajana Jari Laukkari, Suorajoen urheiluautoilijat. Opel Astra G16B:llä lähdetään tavoittelemaan tänään huippusijoituksia. Tavoitukset on vielä saavuttamatta ja tavoitteita ei ole listattu. Yhteistyökumppaneina Ryttösellä on Speed Factory, Sisä-Suomen kartokeskus Oy, Kendall ja Onne Kuljetus. Ja sitten kolmosena tänään matkaa starttaa Sovisiurua, Raahenurheilun autoilija. Kakkoskuljettajana Petri Jussila, Autoliitto Härmän osasto, Toyota startilla lähdetään tavoittelemaan voittoa tänään luokassa. Ja Tomi on kertonut saavutuksistaan, että avauskisa meni ihan jees. Tavoitteena luonnollisesti hyvä sijoitus ja yhteistyökumppaneita siellä on Korsu Oy, Petti Hämeenä Oy, Logoppi, Telätekseys Oy, Munitkiikoski Oy, Munitkiikarvo Oy, Kylausopelimo Eila Suurua, Raaseen SKT Oy, Motorsen Ko, Skipakki Ratkotarvi Oy, Varaisan, Korsi. Nelosena tänään matkaa Markus Hellström, kakkoskuljettajana Aki Kurppa, molemmat Salon urheiluautoilijoista. Volvo 240. Autolla voi olla, että löytyy enemmän tehoja kuin 80-luvun 240 autosta, jolla isäni kuskasi meitä ympäri Pohjoismaita. Autokyljestä voisi lukea noita yhteistyökumppaneita, kuten esimerkiksi Kuljet Hannonen, Kuljetus T. Oksanen, Esatekki, Vösten, TKMS, Teiju Kuljetus, Kesama Oy. Mitäs muita sitten vielä katsotaan, no autoasia näyttäisi olevan siellä yhteistyössä mukana kanssa. Viidentenä tänään matkaan, tai siis numerolla 5, Jari-Matti Tiilikka, Etelä-Pohjanmaan urheiluautoilijat. Kakkoskuljettajana Ossi Häkki, Autoliitto Härmän osasto, Honda Civic on alla tänään ja kova meininki. YPR. Saavutuksissa, monenlaisia saavutuksia niin rallista kuin rallisprinttistäkin. Yhteistyökumppaneina on Esa Tiilikka Oy, Isokuun kiinteistöhuolto, Miikka Oy, MVP. Ja numerolla 6 starttaa Joonas Kolehmainen, Kalkkisten urheiluautoilijat, kakkoskuljettajana Timo Heikkilä, Lopen urheiluautoilijat, Toyota startilla lähdetään tavoittelemaan tänään voittoa. Ja tavoitteena voitto todella. Ja tänään numerolla 7 starttaa Petteri Salminen, Riihi. Riihimäen urheiluautoilijat, kakkoskuljettajana Jan Lönegren, Terva Kosken urheiluautoilijat, Volvo 242 alulla tänään. Ja teippauksista löytyy Kuljetus Online Oy, Turekki Teknos, HM Auto Huolto Oy, Riihimäki Suomen Epoksi Lattian Oy, Hämeen Traktorihuolto Oy, Hämeenlinna IKH Jovi Auto Oy, Pöstö, Kankaanpää, Skandine. Tämä on sellainen, että en sanokaa mikä se on. Ja Karita Rengas Oy, Neste Turek. Ja sitten numero 8 tänään starttas Vesa Hirvonen, Keski, Karjalan urheiluautoilijat ja kakkoskuljettajana
Toni Nesman, Riihimäen urheiluautoilija. Ja siinä numerolla 9 tänään matkaan Antti Hankulinen, Rantasalmen urheiluautoilijat kakkoskuljettajana. Ari Kuisma, Valkeakosken Toijalan seuran UA. Autona Renault Clio. Ja tänään numerolla 10 lähtee matkaan Jonny Ruottunen, Lempäälän urheiluautoilijat kakkoskuljettajana samasta seurasta Mikko Niemelä. Ja Volvo 240 lähdetään tavoittelemaan tänään voittoa. Ja saavutuksissa B-junnujen hopeaa ja A-junnujen mestaruus. Tavoitteina käytettyjen tinkipyörien myynti kisan jälkeen. Eli jos nyt on halukkaita ostajia, niin kättä pystyy saman tien, niin kuski tietää, kenen tulee kisan jälkeen myyntiä suorittamaan. Yhteistyökumppaneena Netbaroon vanhoa Verhoomo Sorsa, Villein, Äijä sponssaa, taksi Tero Mäki, autokorjaamo Maijala, Hämeen asennus, Samon auto. Ja siinähän näitä on. Ja muuta mainittavaa, Jonni on kertonut, että Rauti on rouheena hommaa. Tänään numerolla 11 starttaa Sami Myyrinmaa. Nurmijärven uuden valtoriasta kakkoskuljettaja Marko Salonen. Seurasta Toyota Corolla GT:llä näinpä vilkutkin toi. Ja tänään numerolla 12 tarkkaa Tommi Huttala, Mikkimäruuden lautarijat ja Sami Sulonen kakkoskuljettajana sama seura. Ford Escort RS 2000 alla. Ja numerolla 13 tänään lähtee matkaan Jari Kavander, kakkoskuljettajana Jere Kavander, matkaan siitä. Tänään numerolla 14 matkaan Jaakko Pollikkala, Pohjakylän autoilijan kautta, Sami Saari, Toyota Corolla 1600 GT alla. Ja numerolla 15 tänään. Tänään matkaan Joni Hiipakka, Laihian urheiluautoilijat, kakkoskuljettajat Pasi Penttilä, Laihian urheiluautoilijat, BMW M3:lla liikkeelle. Ja numerolla 16 tänään matkaan Juha Hämäläinen, kakkoskuljettajana Janne Vääränen. Numerolla 17 tänään matkaan Janne Hapulinen, kakkoskuljettajana Ari Uusi-Kartano, Mikkelin urheiluautoilijan ry, Renault Clio Sport 2.0, 16 venttiiliä. Siellä heiluttaen matkaa. Seuraavana numerolla 18 Heikki Hanhela, kakkoskuljettajana Arto Ukkola, Lakeudun urheiluautoilijat molemmilla seurana Toyota Corolla 1600 GT 2 Ovisella vielä lähdetään tässä liikkeelle. Ja sponsoreina heillä taksipalvelu Koolensuuden Oy, Eri Jopit Oy kuljetuskoulu ja Oulun Karavan Motors Oulu. Seuraavana numerolla 19 tänään starttaa Mikko Kilpiä, Lappeenranta Rally Team, kakkoskuljettajana Tomi Tikanmäki, sama seura, Volvo 240 alla. Epäilen, että tässäkin on muutama hevosvoima enemmän kuin isäukon kesäreissuautossa 80-luvulla. Ja ilmeisesti kokemusta ei kauheasti autosta ole, koska saavutuksissa kerrotaan, että saavutuksia on tullut kuumerkkisillä autoilla. Volvo on kaunistanut keskeytystilastoja tekniikan petettyä. Ja seuraava numero 20 starttaa tänään Kari Mäkinen, kakkoskuljettajana Jarkko Lepistö. Akaan moottorimiehistä Volkswagen Golf GTI 16V 2 litran moottorilla. Tavoitteena maaliin pääsy. Yhteistyökumppaneena kuljetus Esko Joensuu. Numerolla 21.
yksi tänään matkaan Jari Huukka, kakkoskuljettajana Jarno Metso, Orimattilan urheiluautoilija, BMW M3 siinä alla. Yhteistyökumppaneina asetuspalvelu Huukka Oy. Ja visukat ovat siinä allansa. Sitten numerolla 22 tänään starttaa Sami Sundell, Espoo Motorsport Club ry kakkoskuljettajana. Ari-Pekka Hautanen, Järviseudun urheiluautoilija, Honda Civic Type R:llä lähdetään liikkeelle. Systeri Petala ja Sami Kone Urakointi sponsoroivat tätä kuljettajakaksikkoa. Tavoitteissa on hyvä tulos ja hauska. Ja sitten numerolla 24, Mika Krouvi. Mäntyharjun moottorikerho ja kakkoskuljettajana Pasi Kurko, Haminan seudun urheiluautoilijat. Ja tässä välissä numero 23 on valitettavasti ei saa lähteä. Autokasvis Toyota Starletin saavutuksessa 2016 F-sarjan 6. sija. Tavoitteet, Martin pääsi yhdessä ja numerolla 25 tänään starttaa Marko Matiainen, Lammin urheiluautoilija, kakkoskuljettajana Petri Kolemainen, Lammin urheiluautoilija. Volvo 240 lähdetään tänään tavoittelemaan palkintopallin sijaa, veikkaisi. Tuohonkin Volvoon on saatu ahdettua 250 hevosvoimaa. Saavutuksessa yleiskilpailu 4.2. viime kauden käyttässä. Ja numerolla 26 tänään Jari Lindén, autourheilukerho Jämsän äijät, ja samasta seurasta kakkoskuljettajana Arto Koikkalainen, Toyota Corolla GT:llä liikkeelle. Ja niin paljon on vissiin rahaa laitettu kiinni autoon, että ei jäänyt enää rahaa auton tarroihin, mutta aika lokakuessa. Sitten numerolla 27 päättäviivalle Ari-Matti Rikkinen, Lappeenranta Rally Team, kakkoskuljettajana Henri Oksman, Alkeakoski Motorsport Villa. Ja autokunta on pari kertaa keskeytetty johtotilanteesta. Tavoitteena on mainittu, että nautitaan ja päästään maaliin. Yhteistyökumppaneina Kron Express Oy, numerolla 28 tänään starttaa Mauri Kaljunen, Imatran urheiluautoilijat, ja kakkoskuljettajana Mika Lampert, saman seura Volkswagen Golf GTI 16V2.0. Bravo, Kaako, Pultti, Jukan, lasipalvelu, taksikko, metsäkone, Sjöholm ja PNP, betonilattia, mainoslahja. Numero 29 saapuu juuri tuohon lähtöviivalle, ja siellä tänään kuljettajana Henri Laitinen, Autoliitto Kangasniemi, kakkoskuljettajana Jere Järvisalo Pieksämäen urheiluautoilijoista, Honda Civic Type R:llä liikkeelle. Rallin junioreiden SM-sarjan 5 vuodelta 2015. Numerolla 30 tänään matkaan lähtee Antti Aaltonen, kakkoskuljettajana Toni Haapaniemi, Hyvinkään autourheilijoista, Honda Civic Type R:llä liikkeelle myös. Mekonomen autohuolto Viinikka, muun muassa yhteistyökumppanina. Numerolla 31 matkaan lähtee tänään Jari Sipponen, autourheilukerho Jämsän äijistä, kakkosohjaajana Suvi Sipponen Jämsän seudun urheiluautoilijoista.
alla Opel Astra FGSI16B. Saavutuksissa muutamia palkintoja vuodesta 1999. Ja numerolla 32 tänä matka lähtee Veli Vesala, MHJ Racing Team, kakkoskuljettajana Imatran urheiluautoilijoita edustava Teija Tulkki, BMW M3:lla. Ja vuonna 2015 on tullut A-junnuissa F-Cupin mestaruus. Nyt se pieni käsi vähän tarkoitusta. Ja yhteistyökumppaneina Luumäen rengaspalvelu, Imatran öljy ja rengaspiste. Numerolla 33 matkaan lähtee Tapio Nirvi, Autoliitto Myrskylä, kakkoskuljettajana Vesa-Matti Masaliin, Pukkilan moottoriurheilijat, BMW M3 niin ikään alla. Yhteistyökumppaneina Pukkisato, JT Sähkötekniikka, Sellu Villa, Jopi Main. Ja Ralli Suomen juniorimestaruus S-Bronssia 2015. Numerolla 34 tänään starttaa Teemu Mäkelä. Aminan seurun urheiluautoilijat, kakkoskuljettajana Jere Nurmela, Lappeenrannan urheiluautoilijat. BMW 325i on alla tänään. Yhteistyökumppaneina Moto Peltola, Forest Rikkola ja Leipomo Pahtala. Numerolla 35 tänään matkaan Petri Vihervuori, Orimattilan urheiluautoilija, kakkoskuljettajana Jarno Vanner, pieniin ikään Orimattilan urheiluautoilija. Saavutuksissa viime vuoden sarjassa neljäs, tavoitteena maaliin pääsy. Yhteistyökumppaneina driverikeskus, kumiapu, Powerbike, kuljetus Mannertie, Launee, Autocenter, Jokilaita, numerolla 36 matkaa tänään Tapani Grönlund, Karhukopla Racing Team ja kakkoskuljettajana Mikka Pulkkinen, Kouvolan seurun autourheilija. Hohkan Korsa G ja siinä. Yhteistyökumppaneina erityisvelho F, Duomi, MA Metsäkuljetus, Korsu Oy, Kiin Automaalaamo sekä... Ja numerolla 37 matkaan Jari Valtaala, Alavuoden urheiluautoilija, kakkoskuljettajana Pekka Penttinen samasta seurasta Toyota Altezza RS200. Siinä sitä huvi lentää. Kyllä varsinkin, kun tehoa on sen verran, että jaksaa supia. Yhteistyökumppaneina Ähtärin varaosa, Autohuolto Valtu, Kuortaneen taksi, Bussi H, Neste Kuortaneen ja... Numerolla 38 tänään matkaan Petteri Paavilainen, MHJ Racing Team ry:stä ja samasta seurasta Juha Paas Vasonen kakkosohjaajana Opel Kadett GSI16V:llä liikkeelle. Saavutuksissa tyttyjä ja ryttyjä sekä muutama varteen otettava Tinder Match. Yhteistyökumppaneina ovat lompat. Muuta huomautettavaa. Numerolla 40 tänään siis matkaan Pentti Kopalainen, kakkoskuljettajana Teemu Aho, Hämeenkyön urheiluautoilija, Pohjois-Karjalassa 2000. Ja Pena on kertonut saavutukseksi Lotossa 2+1 ilman jokeria. Onneksi olkoon hänelle siitä. Tavoitteena tärkeintä ei ole voitto, vaan päivä pois kotoa riittää. Yhteistyökumppaneilla Edstar Finland Oy, sen kuljetus ja kone Oy. Hyvä seuraa, kohtaa Oy.
numerolla 41 tänään matkaan Ilmo Harjo, Hyvinkään urheiluautoilija, kakkoskuljettajana Jussi Syväranta, Lahden urheiluautoilija. M3 ja näinpä pakoputki toimii. Kuten kuuluu, niin yli 300 hevosvoimaa löytyy tuolta konepellin alta. Paljon on soraa siirretty. Numerolla 42 tänään matkaa Kari Rytkölä, Pohjois-Suomen urheiluautoilijat, kakkoskuljettajana Markku Laakso, Lammin urheiluautoilijat, BMW M3 Lammin. Putkivaltti Oy sponsorina sekä rakennuspalvelu Tampe. Lähtöviivalle Kari Kytölä, Pohjois, korjaan, Juha Paavilainen, MHJ Racing Team, kakkoskuljettajana Mika Lassila, Imatran urheiluautoilija, BMW M3:lla Mikkele. Tavoitteena kolmen joukkoon sijoittuminen ja yhteistyökumppaneina Sinkko Logistiik ja BRC Tour. Numerolla 44 lähtöviivalle Veini Kämppi, Mäntyharju Moottorikerho kakkosohjaajana Sami Latvanen, Perkumaan urheiluautoilija, BMW M3:lla. Maaliin Maltilla on tavoitteena yhteistyökumppaneina Pelaser, Sähkövesa, Perkumaan LVI-asetus Oy ja NTS Non Oy. Numerolla 45 tänään matkaan Jari-Pekka Lehtonen, kakkoskuljettajana Timo E3 Hausjärven urheiluautoilijat, Opel Astra FGSI 16V:llä. Saavutuksissa on useita luokkavoittoja. Ja tavoitteena luokkavoitto. Yhteistyökumppaneina Pro Huolto Oy, kiinteistöhuolto Rautainen, Rantanen, Niforce ja Rengasnet. Numerolla 46 tänään matkaan Marko Mansikkamäki, Hämeenkylän urheiluautoilijat, kakkosohjaajana Kimmo Mansikkamäki, Toyota Starlet tonni 300 alla. Saavutuksissa onhan niitä sen kummemmin luettelematta. Tavoitteena luokkavoitto ja yleiskilpailu 4. sija tavoitteissa. Yhteistyökumppaneina Maalilahden, Itäreen, Kevin Raalan, Oulan, numerolla 47 starttiviivalle Juha Kinnunen, Nilsien urheiluautoilijat, kakkoskuljettajana Janne Hötti, Kuopion urheiluautoilijat, BMW M3. Saavutuksissa Tunturin ralli 2017 legendatuokan ensimmäinen sija. Tavoitteena on saada pisteitä tänään ja yhteistyökumppaneina Suomen Kaapelin Kaivu ja Suunta Poraus. Numerolla 48 lähtee tänään Markku Koponen, Diilisien urheiluautoilijat, kakkoskuljettajana Ari Koponen, Diilisien urheiluautoilijat, BMW:llä liikkeelle. Niin on vaatimaton kaveri, että ei ole saavutuksia eikä tavoitteita listattu ja konsultti luetaan suoraan auton kyljestä, eli virtus. Numerolla 49 matkaan Markku Tuoriniemi, Uudenmaan urheiluautoilijat,
kakkoskuljettajana Petri Pehkonen saama seura. Useita palkintosijoja eri ralleissa saavutukset sen napanneena. Tavoitteena luokassa 5 joukkoon. Yhteistyökumppaneina Potti Oy ja Helplasi Oy ja toivotaan, että tämän rallin jälkeen. Matkaan Pasi Valkonen, Lahden urheiluautoilija, kakkoskuljettajana Maria Tolvanen, sama seura, Toyota Starlet alla. Ehjänä maaliin mahdollisimman kovaa on tavoitteena ja yhteistyökumppanit näkyy autosta, eli kiinteistöhuolto Toto Proota löytyy autotekniikka Jari Korpista. Numerolla 51 matkaan Juhani Räkkölainen, Pohjois-Hämeen urheiluautoilijat, kakkoskuskina Tuukka Räkkölainen, sama seura. Ja yksinkertaisesti, lyhyesti ja ytimekkäästi tavoitteeksi on listattu maaliin. Yhteistyökumppaneina Hartwell Oy, Bukkuus Oy, Kuskiks Oy, Maanrakennus Lahden perä. Numerolla 52 starttiviivalle Ilpo Saari, Kannonkosken moottorikerho urheiluautoilijat, kakkoskuskina sama seura Eija Saari. Saavutukset. Hyvä vaimo, 5 lasta. Joitakin kilpailusijoituksia tullut vuosien varrella. Voitteena voittaa muutama M3. Yhteistyökumppaneina Autosaari Oy. Ja on muuten 220 hevosvoimaa. Numerolla 53 starttiviivalla Jorma Ekman, kakkoskuljettajana Asko Autio, Laukaan moottorimiehistä molemmat. 2016 F-rallisarjan senioreissa siellä 14. Kaikki muu on historiaa. Ja tavoitteet ovat korkealla. Numerolla 54 tänään matkaan Jyrki Sorja Saari, Raision urheiluautoilijat, kakkoskuskina sama seura Juha-Pekka Raesuo, Fiat K131 Racing Team. Tavoitteena on pitää pojilla hauskaa ja saavutuksissa on pari mukulaa. Ovatko ne kukkanauttis? Miten kumppaneiden jatkopisteisiin kuuluu? Numerolla 55 tänään matkaa Petri Reunanen, Paimion urheiluautoilijat, kakkoskuljettajana Henna Haavisto, Raision urheiluautoilijat. Autona BMW M3. Saavutuksissa joskus on maaliinkin päästy, tosin ei ihan viime aikoina. Ja tavoitteena tänään, jos maalin näkisi. Numerolla 56 matkaan Lasse Hirvijärvi, Etelä-Pohjanmaan urheiluautoilijat, kakkoskuljettajana Simo Ylikarro, Rauman urheiluautoilijat. Siellä rengassetteriä, Riksite Oytä, F-filteriä, championia muun muassa herroilla yhteistyökumppaneina. Kai Mäkelä, Säkkylän urheiluautoilija, kakkoskuljettajana Rauno Hurskainen, Päijätämen urheiluautoilija. Muutamia voittoja ja luisuja on uran varrelle maahtunut. Tavoitteena on tulla nopeasti maaliin ja pitaleille.
Tapojat kiertää koko rallireihin. Numerolla 58 lähtöviivalle. Timo Puhan Kaanialakosken urheiluautoilijat, kakkoskuljettajana Jukka Koso Valkealan urheiluautoilijat. Ja ykkös-EK:lta tullut tietoja. Siellä on 29 kuljettajaa, mutta autokunta on päässyt maaliin asti. Ensimmäisestä EK:lta tällä hetkellä joukossa on Joonas Kolehmainen. Seuraavana kakkossijalla Juho Rytkänen ja kolmantena Jonni Ruottunen. Seuraavana numerolla 59 lähtölinjalle Asko Järvinen. Lammin urheiluautoilijat, kakkoskuljettajana Tuomas Jaakkola, Lammin urheiluautoilijat, niin ikään. Toyota Starlet RF lähdössä. Kaksikolla saavutuksessa aluemestaruuksia ja jotain muuta. Tavoitteena hyvä ja ehjä kilpailu ja tietysti maaliin pääsy. Yhteistyökumppaneina Padassa Oy, Kamala Paljun, Autovuoto, numerolla 60 lähtöviivalle Kimmo Vilenius, Päijätön urheiluautoilijat, kakkoskuljettajana Jouko Karstila, Orimattilan urheiluautoilijat. Ravintola Nisse, AD Autohuolto, Makeet Jani, maanrakennus, toiminimi E. Piinikka. Pirkanmaa Pro Oy, Vesalan rengas ja rakennus, ne Ana Oy, muun muassa yhteistyökumppaneina. Numerolla 61 matkaan Eero Haarijärvi, BR Racing, Petri Pulkkila, Exxon, Sport Club ry 2 kuljettajana. BMW M3:lla liikenteeseen ja tänne sellaista vaan on ilmoitettu, että tehoja on riittävästi. Saavutuksessa yleensä maaliin ja tavoitteet tässä kilpailussa maaliin pääsy. Yhteistyökumppaneina muun muassa oma kukkaro.fi. Ja 63 numerolla tänään reissuun Kai Nurmi, THU Team ja Timo Valtari, Rauman urheiluautoilijat. BMW 325-tosella liikkeelle. Saavutuksessa ralleja vuodesta 1992 alkaen. Tavoitteena nautitaan rallista maaliin asti. Muuta mainittavaa. Herrat ovat ilmoittaneet, että mahtavaa rallia kaikille. Numerolla 64 tänään matkaan Pekka Mustan Oja, Hausjärven urheiluautoilijat, kakkoskuljettajana Esko Malmiala, Riihimäen urheiluautoilijat. Ja kulkupelinä Opel Kadett GSI. Ja tässä välissä kerrotaan vähän tilannetietoa tuolta EK1:ltä. Tällä hetkellä reikä paikalla on. Numerolla 65 tänään matkaan Heikki Saarinen, kakkoskuljettajana Kari Saarinen. Heikki Saarinen Hyvinkään urheiluautoilijoista ja Kari Saarinen Viimään urheiluautoilija. Alla on Opel Astra 2.0 GSI, 230 hevosvoimaa. Ja yhteistyökumppaneina Skloppipalvelu Oy ja Vuorenteko Oy. Matkaan Reijo Hinkka, kakkoskuljettajana Tapani Suokas, Lammin urheiluautoilijasta molemmat kuljettajat. Yhteistyökumppaneina Oy, Skalar Ltd, Pirelli, Lammin ikkunat ja ovet, Putkimaja, Eisen Oy sekä
Puuhakas paikka. Numerolla 67 lähtöviivalle Ville Hanhi Suonto, MHJ Racing Team, kakkoskuljettajana Timo Raivio, Oulun urheiluautoilija. BMW M3:lla lähdetään radalle. Saavutuksessa pari F-Cupin voittoa. Tunturi 2015 ykkössija, Tunturi 2016 kakkossija. Tavoitteena maaliin pääsy ja hyvät pisteet. Yhteistyökumppaneita Pohjoisen auto, Tarvikekeskus Oy, Polarrengas Oy, Lappu Oli ja Säästö Oy. Hyvää kisapäivää toivottavasti kaikille ja erityismainintana suuri kiitos Matille ja Matille auto. Numerolla 68 starttaa tänään Tuomas Välilä, Tervakosken urheiluautoilijat ja kakkoskuljettajana Mikko Punkkonen, Riihimäen urheiluautoilijat. 2-litrainen Opel Astra GSI alla. Saavutuksessa muutama hyvä sijoitus, tavoitteena päästä maaliin. Yhteistyökumppanina muun muassa Tutkimassa Oy, Oxline Oy, TT, ATT, Forest Oy, aluetalomies A. Koskela, Baxteri Oy, Kaarakarva Oy. Numerolla 69 tänään matkaan Riku Raiski, Alavuuden urheiluautoilijat ja sama seuraa edustava Jeremias Leppänen. 325 B-maari. Yhteistyökumppaneina MR Tuote, LVI Asiantuntija, Takti, Töysän, Metsätyö, AY, A. Kortesmäki, Oy, Autohuolto, Valtsu. Numerolla 70 matkaa tänään Petri Koskinen, kakkoskuljettajana Martti Männistö, Laihian urheiluautoilijasta molemmat. Yhteistyökumppanina kuljetusliike R. Koskinen kumppani. Numerolla 71 matkaan Kristian Kärpänen, kakkoskuljettajana Teemu Ahde, molemmat Mäntsälän moottorikerhoa edustavat. Honda Civic Type R:llä liikenteeseen, saavutuksissa F-rallisarjasta 2016 V-junioreiden bronssia. Tavoitteena taistella kärkisijoista. Keski-Uudenmaan talon rakenne, oma talo Jukmetalli Oy, puusteli Uudenmaan kolme kuljettajaa on keskeyttänyt tuolla reittivaarilla. Numero 72 tänään matkaan Kimmo Ruuste ja kakkoskuskina Antti Kemmolahden urheiluautoilijasta molemmat. Jyväskylässä on vähän pärjättykin, on kerrottu saavutuksissa ja tavoitteena päästä kolme porukkaa. Yhteistyökumppaneina Lahden raskaskonehuolto, Päijät-Hämeen kiinteistörappaus, Stone Trans, Päijät-Hämeen AD-autohuolto, Lahden MP-servissi. Ja numerolla 73 tänään matkaan Tuomas Palmi, kakkoskuljettajana Simo Palmi, Päijät-Hämeen urheiluautoilijoista. Ja yhteistyökumppaneina Pahko, MPA Autokorjaamo, Powerbike, LS Kiviasetus, KL Varaosat, Lahden Putkihuolto, Optimoi Autosi.fi, Salon Akseli ja Akku. Numerolla 74 matkaa tänään Pauli Sinkkonen, kakkoskuljettajana Päivi Sinkkonen, Joensuun urheiluautoilija. Muutamia luokkavoittoja on kertynyt.
ja tavoitteena ilman peltitöitä sarja läpi, mut silti suu kovasti. Yhteistyökumppaneina Sikkosen Marjatila, öljy.iv-rengas, Priimustalot, Hooppo, Tietäväinen ja alla siis VMP325i. Hilli veikkaus, että siellä vedetään eväänä tänään Sikkosen Marjatilan matka. Numerolla 75 matkaan Teemu Hirsikorpi, Oulun urheiluautoilijat, kakkosohjaajana Sami Riskilä, Ylä-Kemijoen urheiluautoilija. Tavoitteena on parantaa Limingasta ja maa päästä maaliin. Yhteistyökumppaneina Oulun Sähköpower Oy, Senior Kunto, Renta Oy, Suomen vuokramestari, Enon Vene, Kotipizza Levi, Oulun laatuputki, Roloko, Levimaiden autokorjan Oulun. Numerolla 76 tänään matkaan Sami Jokinen. Lappajärven urheiluautoilijat, kakkoskuljettajana Arto Suomalainen, Oriveden seudun urheiluautoilija. Toyota Corolla 1600 GT alla. Tavoitteena ei enempää eikä vähempää kuin luokkavoitto. Yhteistyökumppaneina Vianor Oy, Kaivopumppu Oy, Kieriniemen hoitokoti, Maven Auto Oy, Konikysymys, Toivimi. Numerolla 77 matkaan Tomi Mansikka, Mitta Parkanon urheiluautoilijat ja kakkosohjaajana Joni Seilo, sama seuraaja. Suomen tekoja Oy sponsoroi tätä kilpurja allansa BMW 25. Sen verran on pakkasta, ettei Suomen tekoja ole tarvittu tähän radalle. Numerolla 78 tältä starttiviivalta lähtee Kim Forsgren, Mäntsälän moottorikerho ja kakkoskuskina Aki Homma, Unkkilan moottoriurheilija. Volkswagen Golfilla lähdetään. Ja nyt on teurastusmeininki, nimittäin yhteistyökumppanina on Vainion teurastamo. Numerolla 79 matkaan Henrik Koverola. Haminan seudun urheiluautoilija, kakkoskuljettajana Henri Kattelus, Valkealan urheiluautoilija. Moniurakointi R. Jokimies, V. Hulkkonen Oy, kuljetus Tero Seppälä Oy, Vinna Miikkaa, muun muassa yhteistyökumppanina. Numerolla 80 tänään matkaan Tuomas Karvila, Tuomas Kamila, Laihan urheiluautoilijat, samaa seuraa edustava Joni Mäkinen kakkoskuskina Toyota Starletilla. 126 hevosvoimaa jylläpi tuossa pikkukilpurissa. Saavutuksissa on joitakin kyttyjä ja voittoa on sen tietenkin täältä on tullut hakemaan. Numerolla 81 starttiviivalle saapuu Tomi Hämäläinen, Laukaan moottori miehet. Kakkoskuljettajana Sami Raatikainen, Saarijärven urheiluautoilija, BMW 325i alla. Ja tälläkin kuljettajalla on hieno hopeasia saavutus plakkarissa. Tosin se on maastohiihdon hippokisoista saavutettu. Tavoitteena joku munakuppi olisi kiva. Yhteistyökumppanin Keski-Suomen vaihtopalvelu. Numerolla 82 matkaa Toni Velling, Orimattilan urheiluautoilija, kakkoskuljettajana Timo Peltonen, Mäntsälän moottorikerho. Tässä on tullut
maaliin pääsy. Säterä Oy ja Kumi Apu Oy ovat siellä yhteensä. Numerolla 83 matkaan Sami Jämseen. Pihtiputaan urheiluautoilijat, kakkosohjaajana Mika Mölsä, Akaan moottorimiehet. Saavutukset ovat edessäpäin. Tavoitteet tasaisesti kovaa koko kilpailu. Yhteistyökumppaneina Simon Auto Oy, Autoliike Koskinen. Jotten autofiksaus, Optoliitos Oy, rakennusliike, Ihalaike, Mainosto. Numerolla 84 starttaa Onni Mustapuro. Nokian urheiluautoilijat ja kakkoskuljettajana Teppo Nummela Lukioista Pärkäneeseen urheiluautoilija. Yhteistyökumppaneina LVI Logitech ja mainosrekki Iso Holo. Numerolla 85 matkaan Petri Ikävalko Päijät-Hämeen urheiluautoilijat, kakkosohjaajana Joonas Erola Orimattilan UA Ford Resco RS 2000 alla. Muutama pytty on saavutuksena ja tavoitteena yksinkertaisesti päästä maaliin. Numerolla 86 matkaan Marko Haapsaari, Luumäen urheiluautoilija, ja samaa seuraa edustaa myös kakkoskuljettaja Jani Metso. Vuonna 2016 B-junioreiden mestaruus ja tavoitteena kotona olisi kiva. Yhteistyökumppaneina KVL Sähköasennus, Rakennus, Kain Lauri, ARS Metal, Moniurakoin Heikkilä, Anjalan Kosken varaosa ja Joukko Ystäviästä Tukulalla. Numerolla 87 tänään starttaa Rauno Palvanen, Lahden urheiluautoilija, kakkoskuljettajana Tuomas Murskainen, Päijät-Hämeen urheiluautoilija. Saavutuksissa paljon kaatoja. Keilaamista harrastavat kenties. Täällä on lukkopeita kammarissa, tiedä häntä. Tavoitteena, jos luokka voitto. Ja yhteistyökumppanin näkymänä auton kyllissä. Ja sitten veikataan päivän voittaja, nimittäin Heinolan urheiluautoilijoita edustaa numerolla 88 Roope Uurainen, kakkosohjaajana samasta seurasta Vesa Sauvala. Ja mielellään olisi luokkansa ykkösiä on täällä tavoitteissa. Yhteistyökumppaneina Koskenpylly Korju Oy, Lemmikkistore Pekka Wiltman, PSV Rakennus Oy, PT Forest, Leipro Oy, Heinolan keskuslukko, Heavy Motors. Ja MP-huolto Tuukka saa. Numerolla 89 starttiviivalle Topi Vänttilä Oulun urheiluautoilijoista, kakkoskuljettajana Jussi Pikku Aho samasta seurasta. Sieltä Ivitsi GTI 2016 venttiiliä. Tavoitteena olla pohjoiseen nopein. Yhteistyökumppanina rakennusliike A. Vänttilä, Salotec Oy, Arjen Oy ja kuljetus Nopein. Numerolla 90 matkaan Mika Väänänen, Joensuun urheiluautoilija,
sekä Veli-Matti Väänänen Sipoon autokerho Sipo Automobile Club. Yksi matkaan Jarkko Kohtaniemi, Lahden urheiluautoilijat, kakkosohjaajana Joni Kohtaniemi, sama seura. Sieltä Ibiza GTI 2.0 ja tässäkin 16 bettiä. Ja saavutuksissa Eeva 1B. Tavoitteena on vain ja ainoastaan voitto. Yhteistyökumppaneina Pegasus Oy, Maamark Oy, 123 tuulilaset.fi, Jarkko sponssaa, Kaivu-urakointi Jani Peltola Oy, Petomik Oy, IH Motors ja Sirkkala.fi. Starttiviivalle numero 92 ja siellä ykköskuskina Jaakko Tulla, Laukaan moottorimiehet, kakkosohjaajana Kimmo Halttunen, Joutsan seudun urheiluautoilija. Tässä on tullut luokkavoitto. Tavoitteena tällä kertaa luokkavoitto ja kolmen sakissa yleiskilpailussa. Yhteistyökumppaneena laattalentää.fi, Järvi Suomen monirakennus, rakennusliike, Rajamme, IVR Rakenne, Power Forest ja Menopelin MPM3. Numerolla 93 starttiviivalle Pika Kaapu, Hämeenkyrön urheiluautoilijat, kakkoskuskina Vasi Kalliomäe, Kalliomäki, Niinikään Hämeen urheiluautoilijat. Saavutuksissa niitä on kuulemma tullut ja tavoitteet tulla ehjänä maaliin. Yhteistyökumppaneina Tero Kalliomäki, Team Sindra, Finland, mainosreikki, autokorjaus, Vesanen, Senate, Kotia, Taksi, numero 94, starttiviivalle Esa Hutri, kakkoskuskina Sami Hutri, Lopen urheiluautoilija. Omassa sarjassaan ollut neljäntenä ja tavoitteena tässä kilpailussa maaliin pääsi mahdollisimman nopealla ajalla. Tehoja kuulemma autossa on hiukan liian vähän. Yhteistyökumppaneena automaalla on J. Karhumäki, Nestaa Karu, Autohuolto, KF Autohuolto, Nestaa. Numerolla 90 isi tänään matkaan Rasmus Laaksonen, Lahden urheiluautoilija, kakkoskuljettajana Timo Savilaakso, Urimattilan urheiluautoilija. Saavutuksissa on päästy Heinolaan asti. Tavoitteena kolmen joukkoon sijoittuminen. Numerolla 96 tänään lähtee matkaan Jussi Nordberg. Rauman urheiluautoilijat, kakkoskuljettajana Jussi Korhonen, Euran urheiluautoilija. Yhteistyökumppaneina Joki Puk ja Plus Katsastus. Ja se starttiviivalle numero 97 ja siellä ykköskuskina Ari Pettiin, Lahden urheiluautoilijan, kakkoskuskina Tomi Keinänen, Kalkkisten urheiluautoilija. Saavutukset. Juho 1V, Marika 15V, Henkka 17V. Ja tavoitteena vihreä palkki kitiin. Yhteistyökumppaneena Interkuljetus numerolla 98 matkaan
Hannu Pulkkinen, Joensuun urheiluautoilijat, kakkoskuskina Ossi Väänänen, Joensuun urheiluautoilijat niin ikään. Saavutukset tulee kun on tullakseen. Tavoitteena ehjä kilpailu ja maaliin pääsy. Yhteistyökumppaneina Tieto Armada, Raanapojat Oy, Linjanrakennus Väänänen Oy. Ja jälleen mennään tuonne maastoon. Toisen erikoiskokeilun suorittanut 37 lausuntain johdossa. Siellä on tällä hetkellä ykkösijalla Juha Rytkönen, kakkosena Tapani Grönlund, kolmosena Joonas Kolehmainen. Ja numerolla 99 matkaan Marko Ristolainen, Alavuuden urheiluautoilija, kakkoskuskina Hannu Välimäki saamasta seurasta. Tavoitteena ja kilpailujen saavutuksissa pyttyy ja ryttyy. Yhteistyökumppanin Armas Välinen Oy, Seinäjärven Rajala Oy, Alavuuden Lasi, Koneurakointi, Tonki, Kellosaari, Autotyyti, Hyvä Kaarre, Hans Trans. Ja vielä Kerkkua, ja sitten numerolla 100 tänään matkaan Juha Mikael Hannula. Laihian urheiluautoilijat, kakkosohjaajana Riikka Hokkanen, Autoliitto Kangasniemi. BMW 3, M3 on meno pelinä. Tavoitteena on päästä maaliin ja saada ehjä kisa. Yhteistyökumppaneina Lakeuden Puhdistuspalvelut Oy, IMOH Pesupalvelut Oy, PME Control Oy, JK Talouspalvelut Oy, Motoforest Oy, Bayer Cars, numerolla 101 tänään matkaan Petteri Pussinen, Vetelin urheiluautoilijat ja kakkosohjaaja samasta seurasta Teijo Pussinen. Saavutuksissa keskeytys Limingassa, tavoitteena maaliin pääsy, yhteistyökumppaneina Kumma Keramiikka Kajaani, Kainuun Autotech Shell, Pirkkala Kuljetus Pussinen ja Konttori Kolmio. Ja allansa heillä on Ford Escort RS2000. Sitten starttiviivalla numero 103. Siellä kuskina Heikki Nyystilä. Kakkoskuskina Matti Sivilä Laihian urheiluautoilijoista molemmat. Saavutuksissa ekassa kisassa pytyille tokas mieletön vauhti ja jäätie, lopun voi päätellä. Tavoitteena viime päänahka. Yhdessä kumppaneita. Täällä on kaikki. Pohjanmaa Hämeenkäs, Laihian Oulu Maailmennus Kesimä. Numerolla 104 lähtöviivalle Marko Noronen, Petäjäveden urheiluautoilijat, kakkosohjaajana Jouni Noronen, Petäjäveden urheiluautoilijat, niin ikään. Saavutuksissa pari pyttyä ja tavoitteena ajetaan lujaa. Yhteistyökumppaneena Tuomanen Oy, Jyväskylä ja alla BMW 325. Tässähän ehti niitä, jotka on tehnyt niitä. Numerolla 105 starttiviivalle saapuu Petri Takala, Salon urheiluautoilijat ja kakkosohjaajana Kati Puntola, niin ikään Salon urheiluautoilija. Tämä on kilpailijaparin ensimmäinen yhteinen kilpailu ja tavoitteena on päästä ehjänä maaliin. Yhteistyökumppaneina Euromotors, raskashuolto, ravintola kaptain Timo. Numerolla 107 starttiviivalle Tommi Kinanen, Mäntyharjun moottorikerho ja kakkoskuskin samaa seuraa edustava Tuukka Kanerva. 2016 B-junioreiden aluemestaruus hopeaa. Ja yhteistyökumppaneina Etelä-Savon katsastus Oy, Johtokadut Auto Oy, Nisulahti, Rakennusliike, Ranira Oy, Sotpuisto, Tarravimma ja JV Light.
numerolla 108 matkaan Henri Karvonen, Varkauden urheiluautoilijat, ja kakkoskuljettajana Samu Vaaleri, Tampereen urheiluautoilija. Yhteistyökumppaneina kuljetus P. Janunen, AFC Auto Oy, JT Filip Oy, Rotul Oy, Kipa Alavirta Oy. Seuraavana numerolla 109 starttaa Jarkko Koskema. Kalkkisten urheiluautoilijat kakkoskuskina tässä autokunnassa Sami Rautiainen, Päijättämäen urheiluautoilija. Yhteistyökumppaneina Vääksyn varaosa ja tarvike, Mansikkamies, Jokimainos, Lavettikuljetukset ja Infrastar. Numero 110 lähtöviivalle Heikki Vuorimaa, Hyvinkään urheiluautoilijat kakkosohjaajana Marko Kettunen, sama seura. Pari valjakon ensimmäinen kisa ja ensimmäinen treeni. Ja tavoitteena on saada maalin jälkeinen halli maali tytöitä. Voi olla aika karvainen tuo maali tyttö. Yhteistyökumppaneina Selino on Diorkulin Sitten numerolla 111 maaliviivalle Hanna Yrjölä Elo, Lahden urheiluautoilija. Kartturina Kirsi Yrjölä, Lahden urheiluautoilija. Saavutuksia ei ole ja tavoitteena on tyttöjen vapaa päivä. Yhteistyökumppanina Lahden autolasikeskus Betomic Eräpolku Racing Team. Melko vauhdikas vapaa päivä tuossa. Kyllä. Numerolla 112 matkaan Noora Saarinen, Tervakosken urheiluautoilija ja kakkosohjaajana Jasmi Salo, Lahden urheiluautoilija. Tavoitteena on tytöillä pitää hauskaa positiivisella urheilumielellä. Yhteistyökumppaneina Powerbike, J. Rekola Oy, Pate Racing ja TT Day. Tämä on kuljettajan ensimmäinen talviralli ja ylipäätään ensimmäinen ralli tällä autolla. Kyseessä on myös tarkoinen ensimmäinen maailmanlaajuinen kilpailu. Numerolla 113 lähtee liikkeelle Kari Salminen. Urjalan moottoriseura. Kakkosohjaajana Petra Kopola samasta seurasta. Yhteistyökumppaneina ST Autokeskus. Voltec Oy, Heikki Mattila Oy ja Voltec 5 P-Mari Alla. Ja hevosvoimia tuosta Salmisen ja Kopolan autosta löytyy, katsotaan sen kolme kappaletta. Sitten numerolla 114 lähtöviivalle Juha Hämäläinen, Joutsan seudun urheiluautoilijat, kakkosohjaajana Markus Saksberg, Joutsan seudun urheiluautoilijat, niin ikään. Yhteistyökumppaneina kuljetus Hämäläinen, Juntunen Oy, Päijänteen tilikeskus, Usa varaosa ja kulta pelinä, kohta 25 peman. Toista tänään lähtee matkaan Tuomo Laitila, Suomen poliisien autourheilukerho kakkoskuljettajana Tatu Savela Kaukaan moottorimiehen. Saavutuksessa ei ole paljon kehumista. Tavoitteena päästä maaliin ja viedä ehjä auto kotiin. Yhteistyökumppaneina Megamiehet Oy, Kopa Logistik Oy, Kuljetus Ahola, Möttönen Ay, toiminimi M.O. Salminen, TJ Katsastus Oy.
ja muita mainintoja. Hei pojilla. Numerolla 116 starttaa Kai Haapasalo. Ikään urheiluautoilijat, kakkoskuljettajana Joni Lassila, ikään ykkään autourheilija. Tavoitteena on pojilla maaliin pääsy. Yhteistyökumppaneina heillä on kuljetus Haapasalo Oy. Ja alla Subaru Impreza VRXSTi. Sitten numerolla 117 lähtöviivalle Pasi Laaksomaa, Päijät-Hämeen urheiluautoilijat. Kakkoskuljettajana Ville Kantoluoto, Lampin urheiluautoilija. Saavutuksissa on Neste Rallissa ajo. Yhteistyökumppaneina Pasastar Oy, auto- ja koneasennus Kantoluoto. Kamitek, Apu, Lahden, Tuulilasikeskus, ynnä muita. Ja toivottavasti tullaan maaliin. Kivaa rallia kaikille toivottavasti. Numerolla 118 tänään matkaan Aleksi Kopalainen, Hämeenkyrön urheiluautoilija. Kakkoskuljettajana Mikko Haaparen, mikä Hämeenkyrön urheiluautoilija. Vuonna 2015 F-Cupin B-junioreiden kolmas sija ja 2016 F-Cupin A-junioreiden kakkossia. Tavoitteena on päästä maaliin saadaan treeniä uudella autolla. Yhteistyökumppaneena ensin Oy. Ja sitten tänään kovasti luokkavoitosta kamppaileva heinolaisparivaljakko eli numerolla 119 Vilppu Kokko, kakkoskuljettajana Pertti Kousa. Saavutuksissa yleensä päästy maaliin asti. Tavoitteina yksi nousupiste lisää. Tavoitteena nousu yleisen luokkaan ennen uran lopettamista. Sitten numerolla 120 matkaan Kimmo Mäkinen, Hyvinkään urheiluautoilija ja kakkoskuljettajana Mika Lähteenmäki, Säkylän urheiluautoilijat ry. Saavutukset ovat vaihtelevia voitoista tappioihin. Tavoitteena maaliin pääsy. Yhteistyökumppaneina Hyvinkään autopelkikorjaamo ja kuljetusliike ennen Ruuström. Ja numerolla 121 tiukasti luokkavoitosta kamppailevat Teemu Koivisto, Heinolan urheiluautoilijat, Pasi Kahelin, Jyväskylän urheiluautoilijat. Tavoitteena ehjä ajo maaliin asti. Yhteistyökumppaneina Vilko Oy ja automyynti TM Koivisto. Ja radalla starttaa siis Mercedes-Benz 280. Ja jälleen lähtöviivalle numerolla 122. Tiukasti luokkavoittoa tänään tavoitteleva Keijo Lehtinen, Heinola urheiluautoilijat sekä Jouni Mattila, sama seura. Yhteistyökumppanina pojilla on Norman kuntosalivälineet ja Heinolan Leka Oy. Autona Volvo 142. Seuraavana lähtöviivalle numero 123.
edelleen luokkavoitosta tiukasti kamppaileva parivaljakko Aimo Pakarinen, kakkoskuljettaja Pertti Lotsari, Heinolan urheiluautoilija. Saavutuksissa 14 nousupistettä vuonna 2016, yhteistyökumppaneena Westmac. Melkein 40 vuotta on aikaisemmasta talvirallin kilpailusta, joten onnea ja menestystä. Ja tutun näkökulmasta. Sitten numerolla 124 starttiviivalle Juhani Lehtinen, Mistori, Rally Club Finland, kakkoskuljettajana Petra Lehtinen, Uudenmaan autourheilija. Ja vuoden 69 tonni 600 Datsu siinä meillä allensa. Numerolla 125 lähtee matkaan Ari Koskinen, Urjalana urheiluautoilija, kakkoskuljettajana Anni Kalenius, Urjalan autourheilijat. Ja siinä lähti Renault 8-korni. Sitten numerolla 126 starttiviivalle Jorma Laakso, Hyvinkään autourheilijat. Ja kakkoskuskina Pekka Leppälä, Hankasalmen urheiluautoilija. Yhteistyökumppaneina Scandiaret autovuokraus, kuljetusliike Ajoret Oy ja SP Automaalit. Numerolla 128 matkaan Hannu Ruohorinne, Historic Race Finland, kakkoskuljettajana Kari Hatti, THU Team. Ne pojat on kokeilemassa täällä sladiluokkaa. Auto tuntuu todella tehokkaalta. Numerolla 129 tänään matkaan Pasi Toivo, Satakunnan urheiluautoilijat ja kakkoskuljettajana Olli-Pekka Kononen, Vuorikemian moottorikerho. Saavutuksissa on, että päästiin perille ilmeisesti Heinolaan. Tavoitteena luokka voittoja on Svario Kivaa. Ja numerolla 130 tänään viimeisenä lähtienä Mikko Rajala, Hämeenkyrön urheiluautoilijat, kakkosohjaajana Linda Mansikka-Mäki, Äetsän urheiluautoilijat. Saavutuksia, niitä etsitään ja tavoitteena päästä ehjänä maaliin korokkeelle. Yhteistyökumppaneina Kevyt Rahti, Motorsport, lukijalla kokemusta vain jokkiksen ajamisesta. Tämä on ensimmäinen kisa kartan lukijalla rallipuolella. Ja Ford Escort RS 2000. Ja näin siinä purkualta lähti liikkeelle. Kaikki kisailijat on tänään saatu kilpailijat tänään matkaan. Ja muutaman tunnin päästä sitten palaamme uudelleen ääneen maaliin tulleiden muodossa. Eli noin kello 17. Hauskaa päivän jatkoa ja käykääs makkaralla välillä. Palkintojen jako, kisatyttö Anneli kinkkaa lavalle. Ja tästä lähdetään
Eli F-rallisarja yleinen luokka ja sieltä luokka 1. Tänään ykkösenä numerolla 6 Joonas Kolehmainen, Kalkkisten UA, Timo Heikkilä, Lopen UA. Tervetuloa, onnittelut! Rappuset on tehty, tää on lasten koulu, niin riuskat miehet menevät. No, tässä samalla testataan rappusten kestävyyttä. Näin, ja siellä siis tämän luokapäivän voittajat. Kakkoseksi tänään numerolla 3 Tomi Siurua, Raahen UA, Petri Jussila, Autoliitto Härmä. Jännitetään portaita, kyllä kestää. Hienosti. Kolmanneksi tässä luokassa 1 Jaakko Ollikkala, Poky UA, Sami Saari, Kaala UA. Tässä siis luokan 1-3 parasta. Sitten siirrytä luokkaa 2. Ja tänään siellä numerolla 2 ykkösenä Juha Rytkönen, Jari Laukkaren, Suonenjoen urheiluautoilija. Vetävällä askel. Leukaa ylös. Ja siinä siis päivän luokkavoittaja. Kakkoseksi luokassa 2 numerolla 5 Jari-Matti Tiilikka, Etelä-Pohjanmaan urheiluautoilijat Ossi Häkki, Autoliitto Härmä. Kartturista taitaa jo päästä ihan pienemmätkin, että se ei polkimille yltä. Niin. Näin siinä siis päivän kakkoset tässä luokassa. Kolmanneksi tänään numerolla 35 Petri Vihervuori, Jarno Manner, Tie, Orimattila, Uusi. Siinä päivän 3 parasta. Neljäntenä tässä luokassa numerolla 12 Tommi Huhtala, Sami Sulonen, Vitikan UA. Ja viidenneksi tässä luokassa numerolla 30 Antti Aaltonen, Toni Haapaniemi, Hyvinkään UA. Sitten siirrytään luokkaan 3 ja siellä tänään ykkösenä numerolla 4 Markus Hellström, Ari Kurppa, Salon UA. Siinä päivän ykköset luokassa 3. Kakkoseksi tässä luokassa numerolla 7 Petteri Salminen, Riihimäen urheiluautoilijat, Jan Lönegren, Tervakosken UA.
Kolmanneksi tässä luokassa numerolla 8 Vesa Hirvonen, Keski-Karjala UA, Toni Neesman, Riihimäen urheilu Altonia. Neljäntenä tässä luokassa palkitaan numerolla 10 Jonni Ruottunen, Mikko Niemelä, Lemin UA. Sitten siirrytään seuraavaan. Seniorit. Ja luokka 4 palkitaan tässä vain voittaja. Ja siellä numerolla, eli luokka 4 tänään voitto on numerolla 46 Marko Mansikkamäki, Kimmo Mansikkamäki, MV-urheiluautoilija. Sitten seniori luokka 5, tänään siinä ykkösenä numerolla 57, Kai Mäkelä, Säkylän UA, Rauno Urskainen, Päijät-Hämeen urheiluautoilija. Sitten tässä luokassa 52 numero 45 Jari-Pekka Lehtonen, Timo Ekholm, Hausjärven urheiluautoilija. Sitten siirrytään seuraavaan luokkaan, luokka 6. Siellä ykkönen tänään numero 42, Kari Kytölä, Päijät-Hämeen urheiluautoilijat, Markku Laakso, Lammin UA. Sen verran mediaseksikkäitä persoonia, että siellä on Hesarin kuvaajat paikalla. No niin, kakkosena tässä numero 43 Juha Paavilainen, MHJ Rally Team, Miikka Lassila, Imjärven korjaan Imatran urheiluautoilija. Nöyrä anteeksi pyyntö. No niin, sitten kolmantena numerolla 56 Lasse Hirvijärvi, Etelä-Pohjanmaan urheiluautoilija, Simo Ylikarro, Rauma Nuo. Ja neljäntenä luokassa 6, numerolla 44, Veini Kämppi, Mäntyharjan moottorikerho, Sami Latvanen, Perttu Manuva. Sitten otetaan seuraavia tulosliuskoja, käyn kysymässä tilannetta. Muutamat kyseli jo, että jaetaanko yleisestä luokasta tänään palkintoja, ei jaeta vaan luokittain.
A-junnuja luokka 7 ja tänään siellä ykkösenä numero 87 Rauno Palvanen, Lahden urheiluautoilija Tuomas Hurskainen Päijät-Hämeen UA. Sitten kakkosena luokassa 7 numerolla 73 Tuomas Palmi, Simo Palmi, Päijät-Hämeen urheiluautoilija. Sitten siirrytään luokkaa 8. Siellä ykkösenä tänään numerolla 70 Petri Koskinen, Martti Männistö, Lahden urheiluautoilija. Ja melkein yhtä kovalla suorituksella numerolla 88 kakkoseksi tässä Roope Uurainen, Vesa Sauvola, Heinola urheiluautoinen. Kolmantena tässä luokassa numerolla 82 Toni Velling, Orimattilan urheiluautoilijat, korjaan Oriveden urheiluautoilijat, Timo Peltonen, Mäntsälä moottorikerho. No niin, luokka 9, siellä ykkösenä numerolla 69, Riku Raiski, Alavuuden urheiluautoilijat, Jeremies Leppänen, sama seura. Näin. Kakkosena numerolla 81 Tomi Hämäläinen, Laukan moottorimiehet, Sami Raatikainen, Saarijärven urheiluautoilija. Kolmantena numerolla 86 Marko Haapsaari, Jani Metso, Luumäen urheiluautoilijat. Sitten B-junnuja luokka 10. Siellä palkitaan voittaja numerolla 93 Mika Kaapu, Pasi Kalliomäki, Hämeen urheiluautoilija. Hämeen Kyrön, anteeksi. Olisi muuten melko laaja seura, jos olisi Hämeen urheiluautoilija. Thank you.
No niin, sitten luokka 11, numerolla 109, Jarkko Koskema, Kalkkisten UA, Sami Rautiainen, Päijät-Hämeen urheiluautoja. Kolmantena numerolla 97 Ari Petlin, Lahden urheiluautoilija Tomi Keinänen, Kalkkisten UA. Sori. Tämä on mennyt väärinpäin. Korjataan nimiä. Eli toisena palkitaan siis 95 numerolla Rasmus Laaksonen, Lahden urheiluautoilija Timo Savilaakso, Orimattilan urheiluautoilija. Nöyrä anteeksi, pystyn sekoilut. Luulen, että tohon voi vastata varmasti kyllä. No niin, ja sitten kolmantena numerolla 97 Ari Petlin, Lahden urheiluautoilija, Tomi Keinänen, Kalkkisten urheiluautoilija. Sitten luokka 12, ja siellä ykkösenä tänään numerolla 92, Jaakko Tulla, Laukaa moottorimiehet, Timo Korja Kimmo Hattunen, Joustaseudun urheiluautoilija. Kakkosena numerolla 94 tänään ajoi Esa Hutri, Sami Hutri, Open-urheiluautoilija. Kolmantena Tuomo Laitila, Suomen poliisi- ja autoreilukerho, Tatu Savela, Laukaan moottorimiehet. Ja neljäntenä tässä luokassa 12 numerolla 96 Jussi Nordberg, Rauman urheiluautoilijat Jussi Koskinen, Euro 0A. Onko Jussi Nordberg tai Koskista paikalla? Luokka 12 siis. Sitten siirrytään luokkaan 14 historikkia, jossa riittää kaiken näköisiä palkintoja. Ja mennään näihin pysteihin ensin, eli siellä ykkösenä numerolla 130 tänään Mikko Rajala, Linda Mansikka-Mäki, Hämeen urheiluautoilijat ja ASN UA. Hämeen. Ei tule toistumaan. Varmaan toistumaan. Se on ollut tänään vaikeuksia lukea tuota suomen kieltä paperista, niin täytyy mennä kouluun uudestaan. Eikä se ole tämä koulumiljöö, mikä se tekee. Kakkoseksi
numerolla 128 Hannu Ruoho Rinne, Kari Sassi THU Team. Ja sitten tässä no niin, ja sitten meillä on täällä Onnetar, joka ensi viikolla on Telakoden ralli ja sinne ilmainen osallistuminen arvotaan tässä. Onnetar täältä nostaa tähän luokkaan ja nimi oli Pasi Toivo. Se tulee ihan tulossa parasta aikaa. Kyllä se tulee. No niin, jätämme tuohon. Ei ole keskeyttää, niin se tulee. Vain yksi. Joo, ei tule yksi. Kyllä. Seuraava Facebook-veikkaus, eli kumpi voittaa, sliksit vai noin, tai siis normirenkaat vai piikkirenkaat, ja täällä on nyt kolme arvoita lipuketta, ja Onnetar sieltä ei saa katsoa nostaa. Oikein veikanneita oli kolme kappaletta, ja Pauli Peurala on voittanut Facebook-veikkauksen, ja joo, palkinto toimitetaan perille asti. Tässä siis ylimääräisiä palkintoja. Sitten siirrytään luokkaan. Luokka 15. Siellä palkitaan yksi 116 numerolla Kai Haapasalo, Joni Lassila, Hyvinkään urheiluautoilija. Ja sitten luokka 19, siellä ykkösenä tänään numerolla 122, Keijo Lehtinen, Jouni Mattila, Heinolan urheiluautoilija. Näin. Sitten kakkosena numerolla 120 tänään Kimmo Mäkinen, Hyvinkään urheiluautoilijat, Mika Lähteenmäki, Säkylän urheiluautoilijat. Ja sitten luokka 21. Siellä palkitaan voittaja numerolla 118 tänään ajanut Aleksi Kopalainen, Mikko Haapanen, Hämeenkyrön urheiluautoilija. Näin. Tämä Jari-Pekka Ralli palkintojen osalta oli tässä. Kiitoksia kisatytölle, kiitoksia Onnettarelle. Ensi vuonna tavataan.